Spine-Zimin avulla me saadaan todella tehokkaat harjoitteet selän ja vatsan puolelle pystyasennossa. Jos lähdetään ihan perus selän harjoitteesta liikkeelle, mä asetun tänne jalustalle, keskelle jalustaa seisomaan, vyö lantion eteen, tangot olkapäiden taakse. Ja nyt oikeastaan ainoa, mitä mun pitää tässä ajatella, on se, että vyön tiukkuus on säädetty tuolla tarranauhalla niin, että kun mä haen tässä hyvän ryhtiasennon, niin sieltä tulee jo pieni jännite näihin tankoihin. Ja tällä pienellä jännitteellä me saadaan nyt jo todella hyvä aktivaatio sinne selkään. Multifidus-aktivaatio, saadaan ne pienet nikamia tukevat lihakset sieltä kaikki hereille. Mä haluan siihen vähän enemmän voimaa, mä työnnän voimakkaammin lantioa eteenpäin. Eli pienellä pumppaavalla liikkeellä operoiden. Selkä kaareutuu kevyesti taakse, lantio työntyy eteenpäin. Nyt tähän me voidaan ottaa yläselkä mukaan, eli lantio pysyy koko ajan napakasti siellä vyötä vasten. Kädet nousee tänne horisontaalilinjaan ja lähdetään tästä viemään lapaluita yhteen. Voidaan ottaa se myös vähän haasteellisemmin, eli viedään sormet suoraan kohti kattoa. Voidaan ottaa mukaan selän puolen rotaatiot, lantio pysyy koko ajan paikallaan ja selkä rullaa nätisti puolelta toiselle. Tangot ohjaa koko ajan asentoa, selkä pysyy anatomisesti hyvässä asennossa ja myöskin sanotaan ryhtiharjoituksiin aivan erinomainen laite ja liike. Samaten kuin taukojumppaan, noustaan hetkeksi sieltä pöydän takaa, tehdään nämä avaavat liikkeet, saadaan todella hyvät harjoitukset sinne selän puolelle. Jos me lähdetään siitä sitten suoraan vatsan puoleen, niin mä käännyn laitteessa toisinpäin, eli vyö tuleekin nyt tänne selän taakse. Tangot olkapäiden eteen. Katsotaan taas vyön tiukkuus niin, että saadaan semmoinen mukava lähtöasento. Mä tuon kädet tähän sivuille. Poikittainen vatsalihas, hankala lihas hahmottaa, harjoittaa. Tällä me saadaan aivan täsmäharjoite sinne. Eli mä tuon kädet sivuille, olkapäät tiukasti tangoissa ja painan tästä lantio taakse. Uloshengitys työvaiheessa. Me päästään aivan maksimivoimantuottoihin sieltä poikittaiselta vatsalihakselta. Simppelillä yksinkertaisella liikkeellä. Todella hankala saavuttaa muuten, varsinkin pystyasennossa. Lisätään tähän hieman kiertoa, pieni kumarrus alaspäin siellä loppuvaiheessa. Ja nyt me saadaan hyvin ne vinot vatsalihakset myöskin mukaan. Näin. Ja tällä perusharjoitteella 20-30 toistoa jokaista liikettä siirrytään suoraan seuraavaan liikkeeseen. Tutkimusten mukaan jo 2 viikon päivittäisellä harjoituksella, noin 3-4 minuutin harjoitus, niin me saadaan aivan selkeitä tuloksia. Vatsasyvälihasten voimantuotto kasvaa, reaktiokyky paranee ja ryhti alkaa selkeästi parantua jo viikon harjoittelun jälkeen.